Huhhui. Onpa. Huhhui. Hui, sitten pikkuvetkä alamäki. Huhhui. Tuo se aina raapii tuo kuusi. Käet verille. Hui. Noin. Sitten päästiin tähän lokien väliin. Tääkö jatkaa tästä suurilta sitten tuonne kiviikon päällipuolelle. Oho. Mihinkä se siellä tössäisi? Sama on se sille. Hoi hoi. Jop, jop. Jop. Kiviä. Turhallisella vaihteella. Hoi hoi. Hai. Huhhui. Jop. Siitä yli. Onko täällä kaatunut joku uusi puu? Tai siis kaatunut joku puu. No ei kyllä se ole ehkä ollut tuossa. Mistä niistä tietää? Huhhui. Huhhui. Sitten tästä pokkastaan tänne, niin ei ajauta tuonne hakkuaukolle, kun siellähän ei pääse saatana kulkemaan vähän.
Toki on jo vähän sillä väärä mielikuvituksella joku semmonen reitin tapaan alkaa painautumaan. Sehän tietenkin vielä aika hyvä mielikuvitus saa olla. Noin. Hui. Pitääkö se koukata tuolta? Koukata tuolta maisemia kahtomassa heti tässä välissä. No en tiedä perkeltäkö sitä saata. Semmosia painamaan suoraan tuonne alle. Kun löytäis vaan sen poluun tästä. Ja sitten me ollaan kyllä ennenkin ajanut tästä justiinsa. Ja joo. Tässähän meillä on polku. Oho, onko mulla mitään vaihetta silmässä? Onko ketjuus paikalla? Onhan se mutta ykkönen siinä. No niin. Tästä mulla oli hunteerinkin lähteä sitten vähän sen etsimään uutta reittiä niinku tuohon suuntaan. Perkeleen mettäkonekuskat on raiskannut tämä. Tämä on aivan mahtava lasku olisi ollut tässä. Tuonne alas jänkän laitaan asti, mutta ei. Ei vittu, kun mä en pitää millätä koko helvetin maailmaa on paskaksi. Vittu, kun siipetään kaikki. Saatana. Mä kieltää tommosekin työt lailla. Onko se varoiksi mennä vähän yleiväkkiin, niin tässä on näin saatanan jyrkkä. No sitä on voinut katsoa saatanan karttaa, eikä pelkkää ilmakuvaa. Niin. No se on vähän hunterata, että mitä täällä tulee vastaan. No tuotanpa nyt. Hui. Näin, salkka painaa menee. Mutta mistä? Olisiko ollut mukaan vittu vuosta kiertää? Mä pääsen nenekä tuonne käsi. Näitä jotakin tulee aina. Oho. Ei, tää tulee tietenkään mitään, se pääsee liikkeelle. Vittu kun on tämmöstä saatanaa vittu jollakin äijäksillä vielä pitää noijaa, saatana. Vituun perseen, vittu mitään hommaa. Vittu toisten ihmisten saatana hyvät harrastukset tapeita. Perkele. Saatana. Vittu kyllä yksityinen mettänomistuskin pitäisi kieltää saatana lailla. Vittu ne jos saa untertana vähääkään. Ei vittu täällä pääse menemään. Mustikkakin on perkeleesti te mussikka. Vittu kohta teki joku käärmekipurre. Vittu saatana.
Vittekö me muista, että menneekö se? Tuossa menee talviti tuossa. No vasemmalla puolella, mutta me ei muista, että onko se ollut ennen tätä hakkoakaan niin yhtään sillä kuljettavassa kunnossa. No meitä joskus kyllä mennyt, mutta me ei muista. On vittu saat. En täällä ole edes taimen taimea sanoa. Kyllä ei monta vuotta, kun tämä on äästettykään mitään kasua. Kannattiko? Kysympää vaan. Meisikö se peräti tuossa? Perkele! Oho, mahuin sitä välistä. Oh vittu, mikä nyt tuli. Hui. No vituun perse. Tulee nyt saatanaa siltä. Onko tämä se talviti? Vai menneekö se tuossa koikossa? Onko perkele näistäkin tietä? Vittu. No en tiedä, kohta mietiän. No ehkä oli tämä, mutta ei täällä kyllä... Joo, ei tämä niinku... Mikään priima ole. Ei saatana. Sitä joku kulkenut. Ei saatana. Mihin vittuun mä oon taas itteni ajattanut, perkele. Kyllä sitä ihmislapsi on vittu tyhmää. Saatana, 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 saatana. Ei vittu vähäkään näe mitään tuolla. Allah. En mieti, ei se ehkä ollut tuossa se talviti. Huhui. No en tiedä, saatana. Joo, ei tästä tainnut oikein reittiä saa tästä. Tuossa se muuten menee. Te pitäis tuosta painaa lävitte. Painama. Kaksi ihmistä vai kaksi poroa? Siinäpä vasta kysymys. On kunnon eteen, saatana. Tästä vähän se perkele. Pyörä. Ei mun tarvitse, kun kaikki muukin on tänä kesänä perseen kuivaan. Totta olisi tämäkin. No on kertoa, että ei ollut. Ei ollut kuiva, ei. Perkele! Ei saatana!
Jumalauta. En mä kuule sillä lailla, että en mä koskaan enää tule tänne pyörään. No mitäpä tuumatta. No ei ole kyllä tänään kesän tämmöistä rapaajänkää tullut vastaan missään, vaikka vähän kattonut etsiäkin. Hyi vittu, jotakin saatanan toukkiakin vittu käet täynnä, saatana. Perkele. Yllätään, kun te pääsin sinne, minne halusinkin. Tai se kyllä niinku kuljettava reitti ollu. Huhui. Niin se on. Lystiä homma. Kuulema. Huhui. No niin. Lähdetäänpä katsomaan sitten tänne toiselle pallistajan laelle nousu. Ai se on se lysti, jos joku toinenkin näitä polkuja tallaisi, niin ne saattaisipa alkaa niin kuin näkymään maastossa. Jollakin toisella saattaisi olla vähän parempia. Tai sillä, että sattuisi löytymään jotakin parempiakin reittiä. Mä olen niin fakkiutunut näihin, mitä mä olen aina kulkenut. Että niistä vittu pääsee eroon. Niistä ajatusmalleista vaikka yrittää. Perkele. Oi, vittu ei, kiviä siellä on. Mitä minä tästäkin olen oikein ruokannut kulkeen? No tästähän pääsi. Aivan hyvin. No. Tee nyt lähinnä sieltä. Karkaamaan tuo. Nyt ei kyllä ajaa vähän eri reitille, mitä minä olen ennen mennyt. Mutta pian tässä tulee samalle. Joo. Aatanaa!
Hui hui. Älä ykkösellä, mulla on ruukannut polkea. Avaa vaan vai? Tää rohkii vähän. Hetkinen, on aika kokonaan mukaan tästä mennys. On se ennen ollut näin tukossa. Ei ole kyllä ollut. Mistä se sitten meni? En tuostakaan voi mennä. Eikä tuolta. Olisiko se mennyt tuosta? Mä enhän tuostakaan kyllä kukaan ole kulkenut. Mitä ihmettä? Ei auta selvitettävä se on. Ei muuten saa unta yleensä. Tuo on niin sekaavia, on samanlaisia vanhoja uria siellä täällä. Tää pääsee vahvin tuohon asti, mutta sitten kun toinen on kyllä parempi niin kuin pitemmälle. Eikö jossakin täällä? Jää täällä paukku. Olisiko tämä? Tämä se on. No ei kyllä tämäkään ole. Tästä pääsee niin helposti. Vaikka on se kyllä tämä, että se tulee tämä monttu. Miksi me nyt ajaa sinne monttuun sitten? Huh. Hui. Joo, tuosta se piti mennä. Haluatko mennä vai? Huh. Tämä elämä ei aina käy niin, että me ajon aivan liikaa oikealle. Kun me kuitenkaan koitan, että käännän vasemmalle. Aina me tulee liikaa oikealle. Aina. Vähän nyt se onkin aivan muualle tästä. Ne vasemmalle. Riittääkö se tämäkään etes? Niin se toi riittää. Täällä on tää uusi reitti. Äänemmän vasemmalle. Uusahan ois mennyt vähän, mutta... Mennään tästä sitten sinne. Oho! Näin. Olisiko nyt tämä ylöspäin? Oho, täällä on katkettu. Tästä on muuten... Tästä meni viime talvena kelkan jälkeen. Niinpä tekiikin. Se meni aivan hyvään paikkaan. Mistä se meni tää? Mä.
tämmösen kataikon läpi ole mennyt. Meidän painan tänne, tuolla näkyy selvempää. Selveämpää. That is a very great Finnish word. Tuosta vai? Noin. Tästä, joo, hyvä. Hyvä. Tuosta noin, perkele, kun ei riittää. Tasapaino. Noitten kivien välistä, näitten risuitten ylitte. Tänne saatana aukealle. No niin. Nice. Nyt tehimmaillaan tästä. Tuohon koalle. Jarrut me kyllä haluaisin vähän kuivemmaksi ennen kuin me lähden tuohon alamäkkeen. Hui! Näin! Hui, no niin, ja sitten alas. Sitten alas täältä. Tuosta noin ja... Tuo männyn siutti tuosta noin. Vaihteta lisää. Tää isommalle. Tähän taas, kun on aina semmonen hunteras, että mistä täältä niinku... Mistä meidän niinku ruuka on aio? Täältä meillä on kyllä ennen tainnut mennä tästä, mutta... Mennään nyt. Na. We are completely fucked. Tässä on semmoinen supervoima, että voisi piereskellä semmoisia ilmassa leijuvia kuplia, jotka jäisi jääksi tänne mettään, että löytäisi tällainen reidi, mitä on ennen kulkenut. Henne! Haluaisinko minä mennä... Oho! Minä mä haluun mennä sinne. Minä ehkä olisin halunnut kuitenkin mennä sinne. Mennäänkö minä sinne tuolta? Minä menen tuolta sinne. Tuossa on tommonen kivihomma. Ei, tässä on tämmönen homma. Wow, mikä kanta. Aikas me jo siinä, missä minun pitää ollakin. Onhan se niinku joku poropolun tapainen. No, tai tämä ei kyllä ole se. Onneko se vähän tänne perä se? Se. Missä minä haluan olla. Niin se pian tekee. Joo, tässä se menee se.
ja missä minä haluan kulkea. Ei mut ei sulla kuiva sinun jarrut tossa hetken aikaa auringossa, kun sait köllötellä pyörä. Mä en kyllä mitään piäkään nämä jarrut, mutta epä ainakaan ving. Eli ei koskaan. Mä aina vaan kirjoita samaa asiaa, että kun näin. Huhui! Tädi! Semmonen reitti se. Hyvää meidän joukkue. Hei.